Oi, että. Sieltä lähtee meidän nauhoitus ja podcast-hommat jatkuu jälleen. Ja meikäläisellä on täällä aamun vieraana kaimani Teemu Eloranta. Hyvää huomenta, sankari. Hyvää huomenta. Kaikki hyvin täällä. Miten siellä? No, pikkuhiljaa. Vähän tuossa täytyy sanoa, että aamu oli vähän kyllä poikkeuksellisen paljon enemmän väsyttävää, mutta pienet aamurutiinit, niin nyt on kyllä hyvä pöhinä tässä. Pakko kysyä heti tähän alkuun näin niin kuin vähän johdatteleva kysymys, että oletko syönyt aamiaista? Olen syönyt aamiaisen. Se on minulla aina sama aamiainen, pois lukien silloin kun en paastoa, niin se on aina tässä oikeastaan sama, koostuu samoista elementeistä ja toteutuu vielä oikeastaan samassa rytmissä. Et se on mulle rutiini ollut jo varmaan toistakymmentä vuotta täsmälleen sama. Sä oot kyllä yksi niitä rutiineen mestareita. Mä oon silleen, vaikka en ole sutku tässä reilu vuoden tuntenut ja tiennyt, niin tuntuu, että tosi monessa sun teemassa toistuu se, että jos joku asia toimii, niin sitten keskitytään siihen ja toteutetaan sitä ja sitten se homma tuottaa koko ajan itselle hyvyyttä. Niin se on kyllä sellainen, mikä tuntuu, että monesti unohtuu tällä hyvinvoinnin kentältä, että vaikka sä tiedät asiat, niin sulla silti pitää säännöllisesti niitä toteuttaa. Joo, ja sitten kun se on rutiini, niin se ei ole sulle kuluttava. Sitten jos ei sulla ole se niin kuin automaationa tuu ihan mikä vaan asia, jos ei sulla ole se automaatio, niin joka kerta kun sä lähdet tekemään sitä, niin sä kulutat tietyllä tavalla itseäsi, koska sä joudut miettimään, niin kuin, että mitä sä teet ja se kuluttaa kapasiteettia. Itse asiassa meidän aivothan on ohjelmoitu sillä tavoin, että se nimenomaan toimii automaatioiden kautta säästääkseen energiaa. Eli me ei tutkita kaikkia joka ikisessä hetkessä, vaan me vaikka tutkitaan se kerran, että me todetaan se hyväksi. Sitten jos me saadaan se rutiiniksi, niin se ei enää kuluta meitä. Sitten jos mä latelisin tässä kaikki, mitä mä tuossa aamulla teen, niin se olisi monelle kyllä niin paljon liikaa. Mutta sitten kun se on mulle rutiini, niin ei sä vaan teet sen. Se ei ole sellainen, että se koki sitä kuluttavana, vaan se on enempi niin kuin nimenomaan se antava puoli silloin siinä. Mut mä itse tosiaan paljon rutiineihin, että ne on sellaisia, ne tulee selkärangasta, niin ei tarvi miettiä. Ihan tuosta syömisestäkin ei tarvi miettiä, että mitäköhän mä nyt söisin ja mitä pitäisi tehdä. Ja elämä on silleen ihan oikeastaan vähän kaoottistakin, jos sun pitää joka kerta niin kuin miettiä, että mitä sä teet. Sehän on todella raskasta ja kuluttavaa, mutta sun ei tarvitse miettiä. Sä tiedät, mitä sä teet. Sitten sun jää kapasiteettia kaikkien muuhun sit sellaiseen. Vaikka siihen, mitä itse kanssa paljon pyrin tekemään, on itsensä kehittäminen sitten monella osa-alueella. Niin kaikki tollaiset mahdollistaa sen ja sen hyvinvoinnin toki. Todellakin. Ja toi on kyllä tosi tärkeä pointti, kun monesti just ehkä mietitään se taas, ei nyt suoranaisesti toista kautta, mutta jos itse mitä paljon puhun, niin on just se, että jos me lähdetään vaikka muuttamaan joitain tapoja, niin se on itse asiassa aika haastava just sen takia, koska me tullaan pois siitä automaatio-ohjauksesta, siitä alitajuntaisesta toimintamalleista, tietoisempaan toimintamalliin, mikä niin kuin vaatii, niin kuin sanoin, että se vaatii energiaa, ja mä uskon, että monilla sen takia jää sitten ne, kun ne aluksi tuntuu, että hei jumalauta, tämähän on raskasta niin kuin näitä uusia tapoja, mutta se just ehkä pointti olisi siinä, että sitten kun ne saa sinne niin kuin tarpeeksi monta toistoa, niin siitä alkaa tulemaan helpompaa, ja sitten siitä alitajuntaisesta, josta tuli tietosta, niin pikkuhiljaa taas tulee sitä alitajuntaista, koska on tarpeeksi kauan toteutettu. Kyllä, ja sehän on se tavoite kaikessa muutoksessa, että se on automaatio sitten tietyn ajan jälkeen, että se ei enää kuluta ja se ei tunnu vaivaloiselta tehdä sitä. Sitten, ja tosiaan meidän aivot on niin sellaisia, että ne kyllä haluaa säästää kaikessa, missä toki meidän elimistö muutenkin haluaa säästää, mikä on ihan niin kuin universaali laki, että säästetään, mennään aina sieltä, mistä se energian kulutus on vähiten. Sitten me tietoisesti voidaan lähteä sitä muuttamaan ja sitten me saadaan taas se sellaiselle sopivalle energiaflowlle, niin sitten taas hyvinvointi kasvaa, mutta sieltä pitää vain nähdä se ensimmäinen hyppäys ja sitten kuluttaa ja tehdä ja myydä ne asiat itselleen oikealla tavalla siten, että tässä paastossakin nyt, mistä nyt ilmeisesti puhutaan, niin
se täytyy myydä se ajatus itselleen oikealla tavalla, jotta se on niin kuin motivoivaa ja kannattavaa, vaikka tietämys aiheesta olisi niin kuin kuinka iso, jos et sä myy sitä itsellesi sitä ajatusta, niin et sä pysty sitä sisäistämään omaan arkiesi niin kuin, et millään. Juuri näin. Ja toi on tosi tärkeä pointti, kyllä jotenkin itsekin huomannut sen, että Paasto on silleen ajatuksen tasolla ollut jo monia vuosia tuttu, mutta semmoisena niin kuin säännöllisenä, niin nyt jos miettii varsinkin pitempiä paastoja, mistä myös varmasti vähän puhutaan, niin se on ollut just silleen, että ei ole ollut ehkä tarpeeksi just sitä vahvaa syytä siellä, että miksi näin tekisin, ja nyt alkaa tuntua, että nyt niitä pikkuhiljaa niitä syitä, ja sitten kun se syy on ollut, niin myös testailu erilaisia juttuja, ja sitten huomannut, että ei vitsi, tämä toimi nyt tähän hetkeen, mikä esimerkiksi tuntuu, että muutama vuosi sitten ei toiminutkaan. Kerron ehkä vähän myöhemmin, että miksi näin oli, mutta se, just se syy on suunnattoman tärkeä olla siellä kyllä. Kyllä se on varsinkin paastossa, toki niin kuin kaikissa muissa, mutta paastossa niin kuin erityisesti, että paastohan on kidutuskeinokin myös, vaikka siis se fysiologia tietyllä tavalla tämän autofagian ja tämän kannalta niin on sama, mutta sitten kun siellä on se henkinen, mielellinen speksi takana, niin vaikutukset on taas niin kuin ihan eri. Ihan samalla tavalla kuin missä muussa stressaavassa tilanteessa vaan, että jos sun se mieli on siinä mukana, niin vaikutukset on tietyllä tavalla vähän erilaiset, vaikka se perusfysiologia on sama. Sama niin kuin mitä itse teet paljon, itsekin teet niin kuin kylmäaltistusta, että jos sä pakotat jonkun sinne, sä tippaat sen sinne kylmään ja pidät, niin ei se ole hänelle kovin hyödyllinen stressitilanne. Mutta kun sä meet sinne vapaaehtoisesti tietäen ne kaikki hyvät vaikutukset, niin se on sulle, silloin siitä tulee se positiivinen stressiefekti, mikä voidaan kääntää hyödyksi. Samoin niin kuin treenaamiseen, että jos sä pakotat jonkun aseella uhaten juoksemaan, ei se mikään runner's highin pääse tai ei se hyödy siitä, se on negatiivinen efekti. Et sit, et jos sä pystyt myydä sen ajatuksen niillä spekseillä, niin, tai millä spekseillä nyt hyvänsä, niin silloin siitä päästään siihen, että kun tulee se stressireaktio, niin vaikutus on positiivinen. Mut jos ei sitä ole, niin ei jää positiivinen sitten se taustakaiku niihin mihinkään tekemiseen, mihinkään stressitekemiseen. Aivan. Toi on mun mielestä hyvä lähteä liikenteeseen, jos hypätään tarkemmin siihen paastoon, että nyt tosiaan kun moni varmasti ehkä mieltää sen silleen, että ei vitsi, sehän on niinku itsensä kiduttamista ja mulla tulee nälkä, niin miten sä lähtisit tätä meille nyt myymään, että mitä kannattaa miettiä, että mitä hyötyä siitä paastosta voisi ihmiselle olla? Niin, mä voin eka tarttua tuohon, mitä mä toistan aika paljon monessakin asiayhteydessä, tuosta nälkää justi ja sitä niin kuin, sehän on, että nälkä on tunne ja nälän tunteeseen ei voi kuolla. Nälän tunnetta ei tarvitse pelätä, se on vaan tunne. Ihan niin kuin vitutuskiin, niin sekin menee niin kuin ohi. Kaikki menee, tunteet menee ohi, ne menee kaikki tällaisia. Se on tunne, totta kai siellä on hormonaalisia tekijöitä, mutta se nälkä on tosiaan se, mikä yleisesti niin kuin monissa, vaikka olkoon se sitten paasto tai joku, jos lähdetään muuta energiavajetta luomaan ja tehdään vaikka painonpudotusta, niin se nälkä on semmoinen, mitkä ihmiset niin kuin hyvin usein reagoi vähän paniikinkin omaisesti, että se on niin kuin heti tukahdutettava, jotain pahaa tapahtuu, kun mulla tulee nälkä. Että se tulkitaan sillä tavoin, ja siihen on varmasti taas, voidaan mennä tuonne meidän kasvatukseen ja sitten evoluutioonkin paljon, että miksi näin on. Mutta tosiaan sitä nälän tunnetta, niin sitä ei tarvitse kyllä pelätä. Et sitä pitäisi ennemmin vähän niin kuin mutustella ja tunnustella, että mikäs tämä fiilis oikein on. Tämähän saattaa olla ihan hyväkin fiilis, niin kuin tämä nälkä. Se ei tarvitse olla paniikinomainen tunne. Sitten se nälkä, koska taas siihen liittyy myös kaikkia näitä muita assosiaatioita tunteiden niin kuin tukahduttamisesta ja vastaavasta, että se kannattaisi ottaa vastaan ja mutustella ja ottaa, hei, siistiä, tällainenkin tunne on ja tähän ei tarvi heti reagoida. Joo, ja toi on silleen aika kiehtova, jos miettii monia ihan perinteitä ja ihan jo uskonnollisiakin yhteisöjä, niin aika monessa on toi paastoaminen ihan tämmöisenä henkisenä harjoituksena, että just se, että jätetään ruokaa, luovutaan ja
tietyllä tavalla ollaan enemmän semmoisessa vaan niin kuin tässä tilassa, ja mikä toki herättää sitten aika monenlaisiakin tuntemuksia varmasti ihmisillä, niin toi on kyllä silleen kiehtova, että kuinka paljon me esimerkiksi syödään ihan siihen, että me pyritään muuttaa se mielentila, missä me ei välttämättä tykätä olla. Kyllä, tai halutaan tehostaa sitä mielentilaa, missä ollaan. Et samalla tavalla kuin on hyvä fiilis, niin sit voidaan sitäkin pyrkiä tehostamaan sillä, että nyt on, mennään syömään ja syödään. Ja tavallaan, että se on sellainen työkalu säädellä meidän tunteita, just tehostaa tai tukahduttaa. Niin kuin se on monesti näin. Ja onhan se ihan luontaista, jos me mietitään vaikka nyt ihan, mennään tosi lyhyeseen aikaan lapsuuteemme ja meillä molemmilla on lapsia, niin onhan se vähän itse käsi pystyyn, nostan tehneeni tätä, että jos on paha mieli, no syödään vähän ja heti pienestä pitäen, kun vauva vaan itkee, onko se itkun syy, koska me ei tiedetä sitä, niin se on ensimmäiseksi, no silloin nälkä, syödään. Niin sehän aina kertaantuu jo ihan tuolta lähtien sitten se mekaniikka sinänsä, että se ruoka on aina niin kuin, tai se syöminen läsnä sitten noissa tunteissa, olkoon ne sitten mitä hyvänsä. Niin sieltähän se jo lähtee aivan kasvaamaan. Joo, ja sitten kun mennään siihen, mitä mekin varmasti nuoruudessa ja aikuisuudessakin vielä paljon kuultiin, että aamiainen on päivän tärkein ateria ja tyyliin ilman aamiaista, niin päiväsi ei ole hyvä. Että se on aika vahvasti myyty myös semmoisena markkinointikikkana, että sitä aamiaista pitää saada. Eikä siinä, että nyt kritisoisin aamiaista, vaan enemmänkin siihen viitaten, että just, että miten vahva sidos meillä on siihen, vaikka että aamulla pitää saada sitä ruokaa lautaselle. Kyllä, se on just näin. Ja muutenkin me ollaan, tai just tämä 80-90-lukuhan oli sitä aikaa sitten, että hyvin voimakkaasti tuotiin sitä niin kuin syömisessä, että se pitää olla tasaista ja pitää olla tietty ateriarytmi ja monta ateriaa päivässä ja välipalat ja kaikki, ettei vaan pääse verensokerit laskemaan alas. Et se on sellainen mantra, mitä toistettiin siellä kohtaa hyvin voimakkaasti, ja sekin vaikuttaa niin kuin tähän, että minkälaiset suhtautumiset vaikka paastoon nyt sitten on. Kyllä. Mutta jos vähänkään silleen miettisi, että mitenhän me ollaan täällä maapallolla tallustettu, niin voisi kuvitella, toki kun en ole ollut paikan päällä, niin en pysty tätä varmasti sanomaan, mutta semmoisena pienenä veikkauksena heittäisin, että me ollaan varmasti koettu nälkää ja silti pystytty toimimaan, koska eihän me oltaisi muuten täällä. Meillä on ollut ajanjaksoja, että ollaan ehkä metsästetty, ei ole tullut sitä ruokaa, ollaan koettu nälkää, ei ole ollut välttämättä sitä energiaa, mutta silti ollaan jatkettu sitä etsimistä ja metsästämistä. Ja sitten kun löytyy, niin sitten voi jumpe, on ollut varmaan niin aikamoiset juhlat metsässä, että nyt pojat syyä. Kyllä, joo. Ja toi on niin kuin nyt päästään sitten siihen autofagiaan jossain kohtaa, niin se on se oikeastaan se mekaniikka, tai se selviytymismekaniikka, mikä on. Ja sehän on löydetty ihan jo, tai on edelleenkin, mutta miljoonia vuosia ollut hiivasoluilla. On sama autofagia, mikä laukaisee sitten, kun ei ole ravinteita tarjolla, niin sen suojelumekanismin sinne. Niin. Eli se on niin kuin ollut läsnä niin kuin koko ajan oikeastaan. Ja varmasti koko ajan ihmisodun ja monen muunkin elämän muodon mukana. Niin se on se mekaniikka, mikä puhdistaa ja tosiaan sitten myös saa meidät selviytymään. Ja tämä ylienergia-ajanjakso, niin tämähän on todella lyhyt ihmiskunnan historiassa, että meillä on ruokaa tarjolla niin kuin oikeastaan 24-7, ja me voidaan niin kuin, me ei tarvitse miettiä sitä muuta kuin, että mitenköhän hyvää mä tänään söisin. Sitä meidän täytyy miettiä. Meidän ei tarvitse miettiä, että saanko mä ruokaa. Meidän täytyy vaan miettiä, että mitäköhän hyvää minä tänään söisin. Aivan. Me ollaan tosi erikoista aikaa edetään. Todellakin. Mennään tuohon, koska toi on semmoinen termi, mitä aika monesti just paastoamisen yhteydessä heitetään, tuo autofagia, niin pystytkö vähän avaamaan silleen kansantajuisesti, että mitä ihmettä se siis tarkoittaa? No kansantajuisesti sen pystyy parhaiten avata sillä tavoin, että se on elimistön siivousmekaniikka tietyllä tavalla. Eli epäkurantteja soluja puretaan energiaksi silloin, kun on autofagia tehostuttu, eli esimerkiksi kun paastotaan, niin on tällöin niin kuin tarvetta käyttää energiaa kehon sisällä. Ja elimistö käyttää silloin siivoaa niitä tähän epätoimivia soluja, niin
se siivoaa niitä pois. Se on oikeastaan se ydin, mitä siitä kannattaa ymmärtää. Se on, ja se on tosiaan niin kuin todella oleellinen osa meidän terveyttä. Ehkä, no, et vähän pahalla sanoa, että oleellisin, mutta siis todella oleellinen osa terveyttä sekä, jos mennään pitkäikäisyyteen, niin välttämätön niin kuin osa. Ja sitähän toki tapahtuu niin kuin jatkuvalla syötöllä, mutta sitten taas sen tehostaminen niin on erittäin, erittäin hyödyllistä. Ja tosiaan, jos mennään mihin vaan pitkäikäisyystutkimukseen, niin kaikki puoltaa täsmälleen samaa niin kuin kalorirajoitusta tai sitten just jotain paaston tyylisiä jaksoja, joilla tietyt väylät sitten aktivoituu, niin ei yksikään pitkäikäisyystutkimus puolla sitä, että syödään ylienergiaa tai edes jatkuvasti. Niin yksikään ei vaan puolla sitä, että se on, siinä kohtaa ollaan yksiselitteisiä, että se on todella, todella oleellinen osa niin kuin meidän hyvinvointia se, että me ei jatkuvasti syödä yli. Mm. Se on kyllä tosi tärkeä pointti. Ja voisiko sen näin sanoa, korjaa jos on väärässä, mutta se, että kun me syödään just niin koko ajan ja ennen kaikkea, että me syödään niin kuin pienissä väleissä tai korjaan, syödään niin kuin säännöllisesti silleen, että sitä tulee usean kerran päivässä ja sitten se syömättömyysjakso jää niin lyhyeksi, että kun siellä on koko ajan ruokaa siellä systeemissä, niin silloin siellä elimistössä on niin paljon muita systeemejä, jotka esimerkiksi sulattaa sitä ruokaa ja silloin siltä niin kuin puhistusmekanismilta jää vähemmän energiaa, mutta sitten kun me poistetaan se ruoka, niin tavallaan sä niin kuin tehostat sitä, että okei, nyt ei tarvi vaikka sitä ruokaa niin paljon sulatella, että sitten meillä on enemmän näitä siivoojatyyppejä täällä talossa käymässä. No se on juuri näin, ja sitten toki niin kuin päästään siihen, mikä nyt on toki niin kuin omaa sydäntä lähellä, niin tuonne suolistoon ja ihan ylipäätänsä ruoan suotukseen, että eihän, jos sinne tulee jatkuvasti kuormitusta, niin eihän siellä pääse vaikka mitään paranemisprosesseja edes käyntymään. Siellä on jatkuvasti niin kuin stimulaatio päällä. Samaa voi, niin kuin, en tiedä, onko se harjoituksellisesti helpompi ymmärtää, toki harjoituksellisestikaan kaikki ei ymmärrä sitä, että me annetaan stimulaatio, sitten me odotetaan, että se paranee ennen kuin annetaan uusi stimulaatio. Tavallaan, että samaa niin kuin vähän tuohon syömiseen, että me tarvitaan niitä välejä väkisin sinne, että ei ole jatkuvasti energiaa tarjolla. Mutta sitten just siihen syömiseen niin kuin, tai siihen kokonaisuuteen, niin totta kai siihen vaikuttaa se, että kuinka paljon syödään yhdessä kerralla, että kuinka kauan ne prosessit sitten käy siellä elimistössä ja mitkä on ne sen hetkiset elimistön tarpeet, että just, että onko joku tosi iso kuormitus päällä tai joku vastaava, että kyllähän nekin vaikuttaa siihen taustalle. Aivan. Sulla on itsellä suolisto ollut niin pitkään jo silleen tutkinnan alla, niin miten sä näkisit just paastoamisen, että kuvitellaan ihminen, jolla on vaikka suoliston kanssa haasteita ja sitten siihen alkaa ottaa. Ei välttämättä edes pitkäaikaista paastoa, vaan just tämmöistä pätkätyyppistä paastoa. Niin miten se vaikuttaa tuohon suoliston toimintaan? Riippuu, mikä siellä suoliston toiminnassa on nyt sitten niin kuin vähän niin sanotusti vialla. Et just jos on ummetukseen taipuvaista, niin silloin se paasto ei ole välttämättä se paras aktivointikeino, mutta jos siellä on vaikka tulehduksellisia tiloja, ylivilkkautta, sitten ihan perus niin kuin turvotukseen liittyviä asioita, niin silloin se on erittäin niin kuin hyödyllistä. Ja itse asiassa joissain tapauksissa niin hyvin paljon suosittelenkin paaston tyylisiä ratkaisuja sitten kokeilla noissa suolistovaivoissa siten, että tosiaan se stimulaatio vähenee, että siellä on mahdollisuutta sitten niin kuin niihin parannemisprosesseihin. Mut on hyödyllinen, mutta vähän kannattaa miettiä, että mikä tilanne on sitten paastojen osalta. Aivan, joo. Miten sitten toi, niin kuin monet varmasti miettii semmoisena verensokerin tasoittajana kautta painon pudottajana kautta ehkä jopa veriarvoihin liittyen, niin miten siihen, onko paastolla mitään etuja? Erittäin paljonkin on, nimenomaan niin kuin noihin tekijöihin on todella paljon hyötyä sitten taas paastosta ja vielä pidemmistäkin paastoista, niin on hyötyä. Toki on vähän sellainen, jos mennään
voidaan lähteä vaikka painon pudotusaspektista liikkeelle, niin tietyllä tavalla se, kun tehdään paastoja, että se tehostaa meidän elimistössä niitä toimintoja sitten taas, mitkä edesauttaa sitten painon pudottamista sen paaston jälkeen. Että se paasto itsessään ei ole se niin kuin se oikeastaan se painon pudottu. Se totta kai siinä putoaa painoa ja niin poispäin, mutta se ei ole se varsinainen sitten se painon pudotus hyöty, koska sitten taas jos me ajatellaan, että me jäädään siihen paastoon tietyllä tavalla kiinni ja sitten me koko ajan niin kuin syödään tavallaan liian vähäsen, niin sitten me päästään siihen, että jossain kohtaa sitten se meidän aineenvaihdunta adaptoituu taas niin kuin turhaksi, mutta sitten sellaiset niin kuin lyhyet tehokkaat paastojaksot, niin sitten ne hyödyttää sitä jännä kyllä sitä aineenvaihduntaa sitten sen jälkeen. Et vaikka siinä tapahtuu aina, niin kun paastotaan, niin siinä tapahtuu aineenvaihdunnan hidastuminen. Se on niin kuin, se vaan tapahtuu silleen, että niin kuin voi mitään. Välikysymys, jos saa kysyä. Missä vaiheessa, pystyykö se, toki niin kuin sanottiin jo tuossa ennen kuin laitettiin nauhoitus, että ei pysty niin kuin kaikkeen semmoisia, että niin kuin näin se menee ja tarkkaa vastausta, mutta mikä olisi semmoinen veikkaus, että missä vaiheessa se alkaa niin kuin ihan selkeästi hidastua? Että puhutaanko jo jostain niin kuin 12 tunnin syömättömyydestä vai enemmän sitten just näistä pitemmistä? Enemmin niin kuin puhutaan sit sellaisista tyyliin, kun mennään kolmeen vuorokauteen keskiarvoisesti mennään ja silloinkin vielä puhtaassa vesipaastossa, niin sitten alkaa niin kuin selkeästi noissa verenkuvan markkereissa tapahtumaan niitä ja kilpirauhasessa tapahtumaan niitä muutoksia sitten. Mutta kyllä se on läsnä tietyllä tavalla vähän varmasti aikaisemminkin, mutta ne on niin kuin selkeimmät sitten siellä kohtaa. Mutta ei missään noissa pätkäpaastoissa edellyttäen sitten taas, että se, kun puhutaan kokonaisuudesta, niin sitten kun onhan sulla pätkäpaastossa, niin sitten se syömäikkuna, että paljon sä siinä syöt, niin sehän vaikuttaa sitten siihen, että missä kohtaa vaikka sitten, miten se kokonaisaineenvaihdunta sitten käyttäytyy. Aivan. Yksi semmoinen aika kiehtova ilmiö, minkä olen omassa kehossa huomannut, että tämä ei nyt, mulla ei ole mitään silleen niin kuin todisteita tai tiedettä tälle taustalle, mutta heitänpä ajatuksena kuitenkin tämä, että olen huomannut just se, että kun tekee vaikka noita kylmäaltistusjuttuja, niin ihan tosi iso ero on sillä esimerkiksi, että jos vetää semmoista hyvää lihaa aamulla ja sitten sen jälkeen lähtee kylmä versus se, että on niin kuin vähän paastoilu ja sitten menee, niin huomannut sen, että se kylmä reaktio on tosi paljon isompi silloin, kun ei ole syönyt mitään. Tuntuu, että ui, tämähän olikin viileitä. Niin onko mitään ajatusta, että mistä tämä, vai ja nämä siis yleensä on niin kuin aika lyhyitä paastoja, että nämä ei ole silleen monen päivän, vaan ihan tämmöistä pätkäpaastoa. Joo, eiköhän se ole ihan siitä peruslämmön tuotosta, niin kuin, että vaatii ihan se lämmön tuottaminenkin energiaa. Ja sitten kun sitä ei ole nopeasti saatavilla, niin totta kai se ei tuotu samalla tavalla. Et kyllä mä itsekin huomaan, että mulla noissa niin aika äkkiä alkaa tulee se sellainen niin kuin viluefekti sitten noissa paastoissa. Mutta sitten se on tosi jännä, että sitten paastojen jälkeen niin sit se lämmöntuotto niin kuin, se niin kuin vetää taas niin kuin ihan sky high. Kyllä. Muuttuu niin kuin taas ihan päinvastaiseen suuntaan. Ja kyse on oikeastaan taas siitä, että me stressataan elimistöä niin kuin tieten tahtoen. Me annetaan sille se palautumismahdollisuus, niin sitten me mennään taas niin kuin sinne ylöspäin. On niin kuin kaikessa tuollaisessa stressaamisessa. Että se pitää olla, tai on hyvä olla syklittäistä. Tai oikeastaan pitää olla kaikessa stressaamisessa syklittäistä. Että silleen se elimistö kehittyy ja silleen me pysytään elossa ja silleen meidän kaikki vaikka vastustuskyky pysyy hereillä, että me stressataan sitä. Et ei se, että me ollaan niinku vaan jossain levitatiivisessa tilassa ja meillä ei ole mitään altistusta mihinkään suuntaan, niin se ei ole tapa pitää meidän elimistö terveenä niin sanotusti. Todellakin kyllä, toi on aika ajankohtainenkin asia ja just silleen miettii, että niin kuin miten helposti, ei mennä tähän nyt hirveän syvälle, koska tästä me saataisiin vähintään 2-tuntinen sivureitti, mutta just se, mitä itse on fiilistellyt tosi paljon, että mä mieluummin altistan sille ympäristölle, missä mä asun, kuin yritän eristää itseni siitä. Aivan näin. Tuossa ollaan ytimessä, niin kuin, että se altistus on aina parempi kuin eristys. Joo. Mulla oli joku ajatus vielä tuosta, mutta
ehkä me katsotaan, tuleeko se vielä, mutta mä vähän haluaisin noita eri muotoja. Et nyt kun just mietitään tai yleensäkin heitellään sanaa paasto, niin ihmiset ehkä niputtaa siihen aika monta erilaista tapaa. Niin pystyisitkö ihan jotain muutamia semmoisia perustavanlaatuisia tapoja, että miten me voidaan paastota? No joo, siis kun oikeastaan jos me pitäisi ensin sitten tässä just määrittää, kun tämä on vähän hankala tämä just tämä sana paasto. Että mitä me sillä tarkoitetaan? Tarkoitetaanko me, kun voidaan puhua ihan yöpaastosta ja sä oot vaan sen normaali ajan jonkun tyyliin 10 tuntia syömättä, niin et, se termi on vähän haasteellinen. Ne on ehkä enemmän sellaisia, että mä itse mieluummin käyttäisin niistä sellaisia rajoitettuja syömisiä sitten, tai syömäikkunoita sitten, kun sit periaatteessa, jos me halutaan niinku oikeasti sitten sitä paastosta saada niitä autofagia hyötyjä ja niitä niinku isompia vielä, oikeastaan jos puhutaan sitten vielä kohta niistä henkisistä hyödyistä, jos me niitä halutaan, niin se vaatii aina niinku pidemmän ajanjakson ja kalorirajoitettuna kuin sitten ihan näitä peruspätkäpaastotyylisiä, että ollaan vaikka se 16-8 niin edespäin, niin ne on, ja niissä sitten ne tuntierot, ne on oikeastaan hyvin merkityksettömiä, mitä meidän elimistössä tapahtuu sisällä. Mutta tosiaan niitä mallejahan on erilaisia, jos mennään, niin on toi tiivistetysti, niin on nämä pätkäpaastomallit, sitten on kun kalorirajoitetut mallit, missä mennään pidempi aika, ja sitten on toki niin kuin ihan puhtaat vesipaastot, mitä voidaan sitten taas ajallisesti mennä päivästä vaikka 7 vuorokauteen tai pidempiäkin, mutta siitä pitää olla jo tosi hyvin kontrolloituja asioita. Ja oikeastaan niitä suurimpia eroja niissä paastoissa on sitten, että kun mennään vesipaastoon ja mennään vähän pidempiin, niin sitten tulee mukaan suolihuuhtelut, mitkä olisi hyvä tehdä, jotta saadaan sappinesteet ja kaikki niin kuin kulkemaan sitten sieltä pois, jotta meidän suolisto ei sitten vaurioidu niistä tekijöistä, mutta sitten jos me ollaan sellaisissa paastomalleissa, että me vähän sen syödään ja käytetään vaikka kuitua, me syödään silleen, että meidän suolistossa tavarat liikkuu, niin se on silleen helpompi tehdä vähän pidempiäkin paastoja, että ne ei vaadi sitten suolihuuhteluita, ja sitten taas nämä tällaiset aikarajoitetut syömiset, pätkäpaastot, niin ne ei vaadi mitään erityisiä toimenpiteitä sitten niin kuin siltä osin, eikä vaadi kyllä sitä henkistäkään puolta juurikaan. Tai no, riippuu taas, että minkälaisesta lähtötilanteesta sä lähdet. Lähdet niinku niitä toteuttamaan. Jollekin saattaa oikeasti olla siis tosi, tosi tiukkaa, että ne on vaikka siihen 12 asti syömättä. Se riippuu ihan siitä lähtötilanteesta, ja totta kai sit sen tilanteen mukaan pitää mennä. Ja me puhutaan vähän eri näkövinkkelistä sitten taas, kun on totuttanut elimistössä siihen, niin meille ne ei ole niinku minkäänlaisia tekijöitä. Kyllä. Tuosta ihan nopea kysymys tuosta suolihuuhtelusta, että no ensinnäkin niinku kuinka pitkässä paastossa sitä kannattaa alkaa miettiä, toiseksi, että mitä se tehdään? Sanotaan, että tähänkään kun ei ole selkeää tutkittua dataa, että milloin se on hyvä. Mutta kun aletaan menemään yli 3 vuorokauden, yli 2 vuorokauden niin kuin pelkällä vedellä, ja, niin siellä kohtaa alkaa olla ihan perusteltua tehdä suolihuhtelu. Helpoiten sen suolihuhtelu toteuttaa, kun käy hakemaan apteekista ton ihan niin suolihuhtelupussiin, ja se on vaan vettä tonne sisään tuolta alakautta ja sitten se sieltä ulos. Ja niissä on kyllä ohjeet niissä sitten yleensä vielä näissä busseissa, ja netistä löytyy sitten tarkempia ohjeita, kuinka se sitten tehdään. Vähän kieritään siellä mahdollisesti lattialla tai muuta. Ja jotkut se kattaa sinne suoraan maitohappobakteereitakin sitten sinne suolihuhtelu veteen, mutta niitä on erilaisia tapoja siinäkin. Ei ole yhtä oikeaa tapaa. Mutta se on suotavaa tosiaan, sit jos mennään niihin ihan vesipaastoihin. Ja vesipaastot on toki kyllä sellaisia, mistä en suosittele kyllä kenenkään lähtevän liikkeelle niin kuin tutustumaan siihen oman elimistön toimintaan. Se saattaa olla vähän turhan raaka. Ja itsekään en tee kovin pitkiä puhtaita vesipaastoja. Se ei tunnu niin kuin mulle hyvältä niin kuin, tai en tunne hyötyväni. Kyllä mä teen niin kuin lyhyempiä jaksoja, sitten teen vesi, etten syö mitään.
Mutta mä teen enemmän itse sellaisia kalorirajoitettuja paastoja, että syödään niin kuin yhden kerran päivässä, mutta se on kalorirajoitettu siten, että me saadaan joidenkin arvioiden mukaan sitten jo 5 päivässä saadaan niin kuin autofagiasta todella merkittävä hyöty irti. Mm. Toi on itse asiassa kysymys, ja tavallaan sä jo vastasitkin siihen, mutta itse on silleen vähän nyt ottanut sellaista tapaa, että silloin tällöin ajattelin tuoda tämän ihan säännölliseksi osaksi, että tyyliin jonkun viikon ajan, että syön tosiaan sen kerran, yhden kerran vaan päivässä, että tulisi tyyliin 22-24 tuntia niin kuin joka päivä, ja sitten sen jälkeen taas lisätä sitä. Niin menisikö se vähän niin kuin tähän kategoriaan? Se menee just tohon kategoriaan, ja meillähän on se tosiaan se 5 päivän terveyspaasto, mikä on nimenomaan niin kuin tolla periaatteella tehty, ja se on mitä mä itse toteutan, niin säännöllisesti käytän sitä paastomallia, että syödään se yksi ateria päivässä, sekin on kalorirajoitettu. Ja tosiaan, paljonko suurin piirtein kaloreita olisi siinä? No vähän ihmisestä riippuen, mutta jos mä menen omaa kaloriin, ja sitten se suhteutetaan vaikka nyt siihen, mitä mä normaalisti syön, niin se on ihan kevyesti pienempi, mitä mun normaali aamiainen, ja tällöin puhutaan jostain 600 kalorin niin kuin aamupalasta silloin, tai 600, noin 600 kalorin aamupalasta, ja sitten vähän riippuen, että jos on isompi ihminen, niin hyvin kestää syödä enempi, ja pienempi ihminen, niin sitten kannattaa syödä vähempi, ja sitten siellä kannattaa olla vähän kuitua mukana, jotta sitten saadaan sille suolistolle sitten sitä massaa sen verran, että se toimii. Ja siinäkin on jänniä syklejä menee, että mulla yleensä siinä jossain 3 tai 4 päivän kohdalla tulee niin kuin suolistostakin sellainen isompi tyhjennys. Siinä menee sellaisia tiettyjä syklejä, sit kun sitä säännöllisesti tekee, niin sitä pystyy havainnoimaan. Olen tehnyt myös erilaisia testejä, sit, niin kuin, että miten elimistö käyttäytyy, niin kuin, että mitä kaikkea se niin kuin voi tapahtua tuossa paaston aikana. Yksi testi oli sellainen, että mä tulehdutin jalat niin kuin treenaamalla tarkoituksella. Et mä tiesin, että kun mä oon treenannut sille tietyllä tavalla, tehnyt niin kuin tosi nopealla syklillä ja paljon, että jalat tulee niin kuin todella kipeäksi ja siellä tulee pieni tulehdusreaktio, niin mä just ennen paastoa niin kuin tein sen. Niin kuin, mä halusin tietää, että minkä verran toi vaikuttaa sit siihen mun palautumiskapasiteettiin. Et jos mennään siihen maalaisjärkeä ja siihen aikaisempaan logiikkaan, mihin itsekin uskoin, niin ei pitäisi tapahtua, ei se pitäisi palautua niin kuin ollenkaan. Niin kuin, se pitäisi vaan olla, kun sä et syö juuri mitään, niin sehän pitäisi olla ihan hirveetä. Se pitäisi vaan kipujen pahentua tietyllä tavalla. Mutta siinä kävi just päinvastoin, ne tuli toki kipeäksi silloin siinä ekan päivän aikana, mutta sitten se todella nopeasti, niin kuin, nopeammin kuin normaalisti, voin sanoa näin empiirisesti, nopeammin kuin normaalisti jalat palautu ja se elimistö sitten pääsi niin kuin hyvään tilaan. Ja aina noiden paastojen jälkeen mulla on voimatasot pikkasen korkeammat kuin ennen paastoa, mikä sekin on tietyllä tavalla jännä efekti. Joo, toi on kyllä silleen itse vähän samankaltaista huomannut tässä nyt, vaikka en ole mitään pitkiä edes vielä tehnyt, mutta jotenkin toi niinku palautumiskapasiteetti ja just semmoinen tietynlainen keveys alkaa tulemaan ja sitten kun syö hyvin, niin tuntuu, että varsinkin sit seuraavana päivänä, niin ei vitsi, kylläpä hyvin irtosi, että tosi kiehtovaa kyllä. Mitä luulet, liittyykö se just siihen, että elimistö puhistaa ja sitä kautta myös sitä tulehdusta saadaan huomattavasti nopeammin alas? Todennäköisesti se liittyy myös siihen, mutta se liittyy todennäköisesti myös siihen, että treenihän itsessään on myös autofagiaa niin kuin stimuloiva. Ja nyt taas kun puhutaan just näistä pitkistä paastoista, niin oikeastaan se autofagia on se just se, mitä siinä niin kuin tavoitellaan, että mikä saa sitten näitä hyviä vaikutuksia meidän elimistössä aikaan. Niin treenihän itsessään, kun me treenataan, niin sehän stimuloi autofagiaa myös. Eli silloin, kun me tuhotaan niitä soluja siellä, niin jollainhan ne pitää niin kuin vähän poistaa ja parantaa, niin se autofagia on se mekaniikka, millä se tapahtuu. Ja sitten kun mä tein sen paaston siihen heti pärkeen, niin todennäköisesti se autofagia vaan sitten niin kuin tehostui ja sitä kautta se parani.
parani sitten nopeammin tämä tilanne sitten jalkojen osalta, mitkä oli tieten tahtojen treenillisesti sitten niin kuin tuhottu niin sanotusti. Mm. Tästä me päästäänkin aika hyvin kyllä siihen, että nyt jos miettii just treeniä ja paastoa, niin kuin jos miettii varsinkin silleen, että sieltä haluaa jotain tiettyjä hyötyjä, ja on se sitten, että haluaa niin kuin ihan yksinkertaisesti, että niin kuin nyt jos lähtee siitä terveysnäkökulmasta, niin mikä olisi sun mielestä semmoinen ajateltamisen arvoinen kompo just treenin ja paaston suhteen? Mun mielestä ne on silloin, tai totta kai nyt riippuisi se, että mitä me sillä treenillä tavoitellaan. Niitä on niin paljon erilaisia, että jos me puhutaan ihan perusterveystä ja siis silleen, että meillä ei ole mitään kisajuttuja. Just, ei mitään huippu-urheilua, vaan enemmän just enemmän se joo, että ollaan siinä ja reenaillaan. Niin mä näen silloin tämän erittäin järkevänä sen, että siellä on tietyt ajanjaksot, sit milloin paastotaan ja samalla sitten niin kuin palautetaan sit elimistöä, että ei stimuloida, ei kuormiteta sitä treenilläkään silloin liikaa. Et mä näen, niin kuin, se on niin kuin äärettömän hyvä sovellus paastoista reeniin. Ja mä näen sen muutenkin tosi hyvänä sovellutuksena sitten tollaiseen, että se on se tietty jakso, silloin stressataan sitä elimistöä ja sitten taas ravitaan ja annetaan sille kaikkia hyvyyttä sitten myös niin kuin noiden, tosiaan näiden ravinteiden ja suoja-aineiden muodossa. Hmm. Niin sen näen tosi, tosi järkevänä ratkaisuna. Ja miten? Se on tosiaan, mitä mä itsekin noudatan, niin ehkä mä siksi näen sen järkevänä. Menisikö se siis niin kuin ihan perussyklissä tyyliin silleen, että kuvitellaan, että jos maanantaina on vähän jumppameininkiä, niin silloin ehkä vähän syö enemmän, ja sitten pystyykö heti tiistaina ottaan sitten vähän paastoa ja ei liiku niin paljon, että enemmän just kevyttä kävelyä, ehkä uimista ja jotain hengitysharjoituksia ja sitten keskiviikkona taas vähän jumppaa, vähän enemmän syö. Menisikö se tyyli näin? No menee se noinkin. Mä itse asiassa olen tehnyt tohonkin, tein testin sinänsä just kaikista, kuinka hyvin niin kuin jakso reenata ja vaikuttiko se mitenkään, että mä tein nimenomaan silleen, että mä tein kova reeni, niin kuin normaali ravitsemus, ei yliravitsemus, mä en syö niin kuin yli, vaan normaali ravitsemus. Sitten paastopäivä, sitten taas reeni, paastopäivä. Mä tein 2 viikon jakson niin kuin tolla tavoin, että siinä tuli just 7 paastopäivää ja 7 reenipäivää. Ja en huomannut ainakaan mitään negatiivista niin kuin vaikutusta siinä niin kuin reenitehoihin tai palautumiseen tai muutenkaan. Että ne kaikki pysy hyvänä. En huomannut mitään erityistä niin kuin tehon lisäystä vaikka reeneissä tai mitään vastaavaa, mutta se oli yksi tapa niin kuin toteuttaa paastoa, on toi. Ja mä tein sen just silleen, että sielläkin oli se yksi ateria siinä paastopäivässä, eli se oli se kalorirajoitettu ateria siinä ja sitten taas normaali ravitsemus ja siinä huomasi myös sen, että tietyllä tavalla tietyt, miten paino vaikka käyttäytyi mulla, niin se sama, miten se käyttäytyi vaikka niissä 5 päivän seteissä, niin se sama toteutui tuossa 2 viikon setissä joka toinen päivä toteutettuna, että siinä ei se enää tietyn pisteen niin kuin alle mene, että sitten kun se saavuttaa sen, mitä siltä on saavutettavissa, niin sitten se on hyödytöntä edes jatkaakaan. Että sitten se alkaa olemaan taas sitä, mitä mä itse pyrin aina välttämään, on sitä elimistön pakottamista. Että hyväksytään aina se hetki, ja sitten tämän verran tästä tuli hyötyä, ja nyt ei sitten tule enempää, vaikka olisi päättänyt, niin kuin, että mä vedän tätä pidemmän jakson, mutta jos ei siitä enää tule, niin sitten ei tule, se hyväksytään. Kyllä, ja voisin kuvitella, että ainakin itse fiilistelen sitä aika paljon, että kun puhutaan paastostakin, niin siinäkin olisi hyvä ehkä ajaa sisään sitä systeemiä ja pikkuhiljaa alkaa tunnustelemaan, että miten se oma keho käyttäytyy ja toimiiko se, ja jos se ei toimi, niin ehkä just miettiä sitä, että miksei se toimi. Ja siitä oikeastaan kysymys herääkin, että kelle paasto sun mielestä ei toimi, tai onko joitain ihmisryhmiä, ketkä ehkä on hyvä laittaa semmoista erityishuomiota, että jos lähtee paastoihin. No jos sulla on vaikka, jos sä oot sairas, niin kun et ole perusterve ihminen, erityinen kysymysmerkki tulee vaikka syöpäsairauksien kohdalla, koska sitten päästään melko mielenkiintoiseen informaatioon niin kun ton autofagian osalta, että tosiaan, että kun se
se puhdistaa ja niin kuin tekee meille todella paljon lisää terveyttä. Mutta jos sulla on syöpä ja siellä on syöpäsolut, niin autofagia suojelee syöpäsolua. Eli se on syöpäsolun suojelumekaniikka, on se autofagia. Ja silloin se ei välttämättä ole kovin suotavaa olla tehostetussa autofagiassa. Mutta siitäkin on tosi paljon, tai se on sellainen tosi iso kysymysmerkki, koska sitä ei ole tutkittu riittävästi. Mutta näin niin kuin teoriassa ja käytännössä, niin tosiaan autofagia suojelee syöpäsolua. Mutta sitten taas on sellaisia tutkimuksia myös, että sit jos mennään kemokin näihin niin kuin sädehoitoihin ja niin poispäin, niin sitten taas paaston kautta on saatu huomattavan paljon parempia tuloksia niistä. Et se ei ole niin kuin yksiselitteinen asia. Mutta siis tosiaan, että jos ei ole perusterve ihminen, niin siinä kohtaa kannattaa miettiä, onko paasto järkevä. Mutta sitten tällaiset metaboliset niin kun sairaat, vaikka kakkostyypin diabetes, niin ei ole sellainen tekijä. Tai sitten oikeastaan, jos on vaikka alkanut pikkusen maksa rasvottumaan tai tällaiset, niin ne on, siinä kohtaa niin kun paasto on hyödyllinen. Mutta oikeastaan tuonne jo voidaan karikoida, että jos et ole perusterve, niin ehkä se on viisainta sanoa niin sillä tavoin tässä kohtaa. Sitten kannattaa vähän miettiä onko paasto nyt sitten järkevä tässä kohtaa toteuttaa. Aivan. Toi oli kyllä kiehtova. En edes tiennyt tuota syöpäsoluja. Ja jotenkin olen itse huomannut sen, että aika monesti, en nyt suoranaisesti sano, että itse olen törmännyt siihen, mutta olen kuullut tosi paljon sitä, että sitten kun on sairauksia, jos miettii alkuperäiskansojakin, niin silloin tuntuu, että aika monesti on kuitenkin paastottu. Että jotenkin tuntuu, että siihenkin on monenlaista lähestymiskulmaa tuollaisessa käytännöissä. Joo, ja se riippuu tosiaan, että mikä se sairaus niin kuin on taustalla. Et tietyt sairaudethan toki paranee. Muistan nähneeni sellaisenkin, että esimerkiksi luun murtumakin on parantunut paastossa nopeammin kuin että oltaisiin ravittu elimistöä. Eli se riippuu ihan siitä, että mikä siellä on taustalla. Mutta tosiaan, kun ei tiedetä, niin sitten on tosi paha, sanoa ja yleistää, että joo, niin kuin muutenkin, että minun itseäni vähän aina sitten se alkaa ärsyttää, kun joku keksii jonkun, että tämä on hyvä juttu, niin se on ratkaisu kaikkeen. No mutta kun ei ole. ei ole sellaista, mikä olisi ratkaisu kaikkeen. Se on ratkaisu johonkin. Mutta sitten sitä niin helposti niin kuin haluaa tarjota sitten sitä yhtä ratkaisua niin kuin ihan joka ikiseen vaan. Joo, kyllä se auttaa. Hiukset lähti. No ei mitään paasto. Kyllä se auttaa. Ei ole missään sulla auttanut. On. Mä en vaan anna sen kasvua. Tosiaan, ei ole ratkaisu kaikkea, mutta on siis mut perusterveyttä ylläpitävänä, niin siihen se on kyllä, voin sanoa, että on ratkaisu. Et se vaan on, se on todettu jo nyt niin monessa niin kun tutkimuksessa, että se vaan näin on. Että sitä kannattaisi hyödyntää mieluummin kuin jotain pilleriä, mikä ajaisi saman asian sitten tietyllä tavalla, että niitähän on, millä sitten pyritään autofagiaa tehostamaan, niin löytyy. Joo, ja tämä on jo silleen jälleen kerran kiehtova teema, mistä voitaisiin siitäkin puhua pitemmän aikaa, mutta ihan näin lyhykäisyydessä, että miten paljon helpommin me mennään siihen, että mitä minä voin ottaa, jotta minä saan tiettyjä hyötyjä, versus siihen, että mitä mä voisin jättää kokonaan pois, jotta mun keho voisi itse tehdä sen, tai mitä mä voisin tehdä ehkä semmoista, missä vähän joutuu hikoilemaan, missä mä en kuitenkaan ota muuta kuin sen, että mä annan jonkun ärsykkeen, on se treenaamalla, on se kylmäaltistus, on se saunomalla, on se paastoamalla. Se on tosi kiehtovaa, että me helposti haetaan sitä helpointa, joka yleensä ei ole niin toimiva välttämättä. No niin, mutta tässä me päästään, mistä me siinä alussa ihan keskusteltiin niistä rutiineista ja niistä. Me aina, meidän aivot vaan toimii sillä tavoin, että me etsitään sitä helpointa, vähiten energiaa kuluttavaa ratkaisua. Koska siitä on ollut toki evoluution saatossa ihan merkittävää hyötyä silloin, kun ei ole ollut vaikka ravintoa tarjolla tai muutenkin, niin energia hakeutuu aina tehokkaimpaan mahdolliseen muotoon. Niin sitähän se on. Niin sen takia me emme vaan tartu siihen luontaisesti. Se ei tule luontaisesti. Se pitää myydä se ajatus jollain tavalla että siitä on hyötyä. Niin sit sä sen teet. Mutta se, että sen ajatusta, jos se tulee väärin kehystettynä väärällä ajatuksella, niin et sä tee sitä. Voin itse kertoa tästä niin kuin vaikka
tähän maastoon omakohtaisen kokemuksen. Niin kun elin tosi voimakkaasti tuon varhaisnuoruuteni tuossa kehonrakennusmaailmassa ja siellä oltiin niin kun ravitsemuksessa todella paljon edellä melkein mitä vaan skeneä, koska se oli niin oleellinen osa kehonrakennusta on ravitsemus. Se on niin kun ehkä oleellisin osa stimulaation lisäksi on, että kuinka lihakset kasvaa ja niin poispäin. Jo silloin puhuttiin niin kuin paastoista, pätkäpaastoista ja paastojen hyödyistä, ja sitä ajatusta tuotiin esiin kasvuhormonitasojen nousulla. Mitä siis paastossa tapahtuu kasvuhormonien tason nousulla, mutta sitten tosiaan sehän ei tarkoita automaattisesti kuitenkaan niin kuin lihasmassan kasvua, vaikka sun kasvuhormonitasot nousee. Mutta sitä niin kuin sillä näkövinkkelillä niin kun tietyllä tavalla ajatusta myytiin, ja se ei sopinut mun rationaaliseen mieleen niin kun millään, että ei sen vaan voi toimia niin, että mä en syö ja mun lihakset kasvaa, vaikka mun kasvuhormoni nousee, koska mulla ei ole niitä palikoita, mistä se lihas voisi muodostua, ja siinähän tapahtuu nimenomaan se tietyllä tavalla se päinvastainen efekti, että niitä proteiineja sieltä tuhotaan pois, käytetään energiaksi, eli se ei olisi siihen mekaniikkaan, se ei edelleenkään mene niin kuin lihaskasvuun tuo paasto toimi, mutta sitä, ja sitten mä tosiaan blokkasin sen pois, ei hyvä, en tykkää, ei jatkoa, en käytä, ihan perseestä, mutta sitten tuli uutta informaatiota, tuli just nämä niin kuin terveyteen liittyvät, pitkäikäisyyteen liittyvät tutkimukset, ja siitä se tieto tuli mulle esiin, mikä on, toi saattaakin olla hyvä, mutta toi se ei tarkoitus perää. Ja sitten sitä kautta alko sitten niin kuin tekemään sitten niitä paastoja ja testailemaan, että mikäs juttu tämä on, ja tutkimaan sitä lisää. Mutta se vaati sen oikean myyntipuheen, niin kuin, että mikä stimuloi ja mikä menee sinne mun niin kuin myös loogiseenkin ajatteluun sitten loppuviimeen, että mikä sopii siihen, että tästä on mulle hyötyä ja mä haluan tätä tehdä. Niin se vaan pitää myydä oikein, vaikka edelleen se täsmälleen ne samat asiat olisi tapahtunut, jos mä olisin paastunut siellä, mutta mulla olisi ollut erilainen ajatusvinkkeli ja erilainen tavoite sen paastaamisen taustalla. Niin siihen ei vaan tullut sitten tartuttua. Aivan. Voisiko mä leikin vähän ajatuksella tässä, ei ole pakko olla samaa mieltä tietenkään, mutta jos miettii vaikka tuommoista niin kuin lihasten kasvua ja sitten jo kuitenkin yleensä silloin syödään ihan reippaasti ja käytetään esimerkiksi aminohappoja, mutta sitten jos miettii sitä siltä kantilta, että jos sä koko ajan tunget sinne, niin kuin hyvin se elimistö pystyy hyödyntämään niitä, että eikö se voisi toisaalta olla kuitenkin apuna siinä, että silloin tällöin paastoa, milloin siellä olisi ehkä myös se käyttöönotto tietyillä aminohapoilla parempaa. Toki sitten söisi reippaasti, että tavallaan voisiko niitä jopa yhdistää? No niitähän yhdistetään, mutta tavallaan että sit ei tehty niinku ihan paastolla, vaan että tehdään niinku diettejä, tehdään joskus kalorilaskuja, niin kuin ihan jos mennään kehonrakennusmaailmaan, tehdään kalorilaskuja. Tokihan siihen voisi yhdistää sen paastonkin, ja silloinhan myös insuliiniherkkyys ja kaikki niinku paranee. Ja jos mennään vaikka kehonrakennusmaailmaan, niin kisadiettien jälkeinen se reboundi-efekti, niin silloinhan saadaan toki paljon menetettyä lihasta, mitä menetetään niin kuin dieteillä vähäsen usein, riippuen tilanteesta, niin saadaan niin kuin sellainen kasvupyrähdys, just kun ollaan oltu alikaloreilla, niin sitten se hyötykäyttö on parempaa niin kuin energeettisesti, huomattavan paljon parempaa. Ja totta kai, että jos sä oot koko ajan niin kuin ylisyöt, niin ei se lihas, niin kuin, se menettää sen hormonaalisen hyödyn. Joissain oli jopa niinkin lyhyitä aikoja tulee mieleen kuin 3-4 viikkoa, missä se hormonaalinen hyöty tavallaan sitä ylisyömisestä menee silloin, kun pyritään niin kuin lihasta kasvattaa. Mutta sitten aina kun me kasvatetaan lihasta, niin se vaatii tietynlaisen ylienergiatarpeen. Eli siellä pitää olla sitä ylienergiaa niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Aivan. Näin se tapahtuu. Joo. Mitäs sitten aika moni varmasti just, joka miettii tai tekee pätkäpaastoa tai pitempiäkin paastoja, niin tykkää kahvia juoda, mitä itsekin tuossa aamulla join, ja nyt tuossa vielä vihreätä teetä vähän, niin mitäs sitten noi, vihreä tee kautta musta kahvi tuohon niin kuin pätkäpaastoon tai pitempäänkin paastoon? Miten se vaikuttaa? Se ei välttämättä vaikuta mitenkään, se saattaa jopa tehostaa sitä autofagiaa. Tässä päästään ehkä nyt sit siihen mentaaliseenkin puoleen, niihin syihin, että
miksi sä paastoat. Et mitkä on ne tekijät, niin kun, että minkä takia sä haluat vaikka paastota, niin vaikka sen pidemmän väliin. Ja sitten päästään näihin, niin kun, näihin kivoihin, mistä mekin ollaan juteltu joskus aikanaan ainakin näistä uskomusjärjestelmistä. Ja kuinka helposti sä oot niin kun, vaikka sen varassa, sen uskomuksen varassa, että sä oikeasti tarvit sen kahvin. Tai sä et vaan tuu toimeen ilman kahvia. Niin kun, oot sä oikeasti sen varasta? Olisiko hyvä joskus kyseenalaistaa se uskomus itsessäsi niin kuin vaikka sen paaston aikana, että onks mä nyt näiden ulkoisten stimulaatioiden varassa? Vai riittäisikö kuitenkin se, että mä nukun niin kuin siihen, että mä pysyn hereillä? Ja sitten ne tavat niin kuin, että tästä tämä päivä lähtee käyntiin, että mun mieli assosioituu tähän kahviin, niin tästä se lähtee käyntiin, niin onhan niin kiva välillä vähän niin kuin triggeröidä ja kyseenalaistaa. Mutta tosiaan ihan siihen fysiologisesti siihen paastoon, niin ei jonkunlaisen näytön mukaan, niin ei vaikuta, että saadaan paaston hyötyjä noissa pidemmissäkin paastoissa, vaikka sinne tulisi niin kuin välillä kahvia ja välillä teetä. Mä itse yleensä olen rajannut sen silleen, että mä otan sen silloin sen aterian yhteydessä sitten on käyttänyt sitten näitä, koska mä en tarvi, siinä ei vaan tarvi, että sitten jos se paasto toimii hyvin, niin tosiaan se kasvuhormoni jo tuottaa sulle energiaa, että sä oot sopivan virkeä ja aikaansaava ilman sitten sitä kahvia. Mutta kyse on, että miksi paastoat? Se on oikeastaan ainoa. Ja mikä sopii sulle? Ei ole oikeaa tai väärää vastausta. Ollako ilman vai käyttääkö sitten näitä stimulantteja sitten siihen? Tai nautintoaineita, se on taas toinen. Niin kun itsekin ilmeisen paljon nautit hyvästä kahvista, niin siinä on myös se puoli, että siellä on aina monta kulmaa, mitä me voidaan niin kun ajatella ja mutustella ja miettiä ja sitten vaan kokeilla ehkä erilaisia asioita. Todella hyvä vastaus kyllä. Ja itse silleen henkilökohtaisella kokemuksella niin olen huomannut kyllä ehdottomasti sen, että esimerkkinä nyt vaikka, jos ottaa sen kulman siihen paastoon, että nyt mä meen enemmän sisäänpäin, niin silloin itse asiassa just tollaiset vaikka kahvi ja vihreä teekin jopa, niin jätän pois, koska olen huomannut sen, että se on niin paljon jotenkin semmoinen syvempi rauhan kokemus, mikä mulla tulee. Enkä voi sanoa, että näin kaikilla tapahtuu, mutta on ihan selkeä ero siinä kuitenkin, että itse on silleen kohtuuherkkä kahville ja kofeiinille yleensäkin, niin huomaa sen, että niin kuin aamulla yksi kuppi, maksimissaan kaksi, on ihan limitti, että sen yli ei pysty menemään, mutta silläkin on sitten kuitenkin huomaa sen vaikutuksen joka ikinen kerta. Ja sitten on huomannut, että jos haluaa semmoisen niin kuin tietynlaisen vetäytymishetken, niin silloin just ihan pelkästään vettä, niin tuntuu, että se on hyvä. Ja ennen kaikkea sitten vielä mennä mettään ja tehdä hengitysharjoituksia siellä ja toivottavasti vielä paljain jaloin maassa, niin se on kyllä semmoinen kombo, että se on tosi, tosi toimivana ainakin itselle. Joo, kyllä se on just näin. Tuohon on se simppelein vastaus tosiaan, että se on kyse, että vaat syystä, että miksi sä paastuat. Että sä saat niitä terveyshyötyjä, hän sä saat toki niitä vaikka verensokeritasoissa ja muuten, vaikka sä käytät sitä paastoa ja autofagiasta saat hyötyä, eikö siis kahvia paastoissa, niin sä saat niitä hyötyjä. Et siinä ei, näin se vaan menee. Joo. Mutta tosta tosiaan, että tuohon kyseenalaistamisesta mä voisin vielä, just kun itsekin oot paastonut ja varmasti havainnoinut sen, mikä on todella niin kuin merkillinen, kuinka paljon enemmän sulla on aikaa niin kuin tehdä asioita. Että kuinka paljon loppujen lopuksi niin kuin tuossa syömisen ympärillä menee aikaa. Se, että sä valmistat sen ruoan, sä syöt sen, niin sä pidät pienen hetken aina vaikka sen ruokailun jälkeen, niin kuinka paljon se vie aikaa sun päivästä. Ja sitten kun sun pitää saada oikeasti jotain aikaiseksi, niin joskus paasto, just tollainen, niin kuin, että vaikka kerran päivässä syöty paasto, niin se on ihan äärettömän hyvä, kun sulla on aikaa tehdä. Niin kuin, että sä pystyt niin kuin, tehdä paljon asioita, ja silloin kannattaakin tehdä niin kuin sellaista, mitä pystyy tehdä niin paljon, ettei vaan istuskele ja mieti välttämättä sitten sitä, niitä syntyjä syviä, ja mieti sitä, että ei perkele, en syö. Että helpompi niin kuin, tehdä asioita, mutta itse tosiaan niin oikeastaan välillä hämmästyykin, että kuinka paljon sitä aikaa menee sen syömisen ympärillä. Se ei ole vaan se syömishetki, vaan että se on, että sä henkisesti jo, vaikka kun sä teet töitä, sit sä alat vaan, no kohta vois mennä syömään, joo, ja sit sä alat vähän, no nyt mennään syömään, sitten teet ruuan, sä syöt, ja sit sä vähän aikaa taas, niin sit menee niin oikeasti paljon aikaa päivästä siihen syömiseen. Syömiseen ja sen ympärillä ole. Ja se on niin kuin kans sellainen yksi, mitä voi
kannattaa, jos lähdette paastoon kokeilemaan, niin havainnoida itsenä. Että tehkää niin kuin sellaisia havaintoja, että mitä kaikkia niin kuin tämä myös mahdollistaa. Sitten niin kuin muita ihan käytännön tekijöitä, mitkä niin kuin tukee sitten taas kaikkia sitä, että kuinka sä voit myydä sitä paastoajatusta itsellesi sen hyödyllisyyden kautta sekä sitten kaikkia muuta, mitä se vapauttaa. Ja ennen kaikkea sen itse tutkimuksen kautta, että mitä tässä tapahtuu. Ja yksi iso tekijä muuta myös tässä, mitä mä itselleni myyn ja mikä mulla itselleni motivoi tekemään paastoja, on oikeastaan se luottamus siihen omaan elimistöön. Että se on testi. Että luotat sä siihen, että okei, tää toimii. Ja että mä vaikka, jos mulla tulee vaikka se ajanjakso, niin oikeasti, että mä en saa vaikka ravintoa, niin olenko mä paniikissa vai olenko mä sinut, olenko mä rauhallinen, luotanko, että mun elimistö toimii, luotanko mä, että mulla vararavintoa riittää, kun ihan oikeasti niin kuin normaalipainoisellakin ihmisellä niin riittää vararavintoa 30 vuorokaudeksi niin kuin ihan heittämällä. Sä voit sen aikaan niin kuin olla paastossa ilman, että sä niin kuin menetät henkiäsi energiavajeen takia. Tämä on siis ihan kaikilla normaalipainoisillakin ihmisillä. Saati sitten, jos on ylipaino. Että se, että luottaa siihen omaan elimistöön, niin se on testi taas, sellainen tietynlainen testi, että okei, okay, I will survive, no matter what. Et se on myös yksi taustavaikutin, että mitä voi tuoda itselleen, että testaa, luota itseesi, luota siihen kroppaasi, ja kyllä tämä tästä. Vähän voi tuntua niin kuin nälkeä, ja vähän saattaa tulla erilaisia tuntemuksia eri paastoissa, mutta tunnustelee niitä, ja ottaa siitä sitä iloa ja hyötyä sitten irti sinä parempana itseluottamuksena ja vahvuutena sitten selviytyä erilaisista muistakin tekijöistä. Todellakin, ja toi on tosi tärkeä pointti kyllä, jos miettii varsinkin nyt tätäkin vuotta ja tämmöinen epävarmuus ja semmoinen tietynlainen turvattomuus, niin helposti se menee siihen just, että kaikki se ulkoinen määrittää sitä meidän oman sisäisen maailman kokemustakin helposti. Ja nämä on ainakin oman kokemuksen mukaan just sellaisia työkaluja, että sä voit alkaa luomaan sitä sisäistä turvaa, kun sulla on se luottamus siihen, että mun keho toimii. Mun keho oikeasti pystyy selviämään, ja jos tulee nälkäkausia, mitkä ei ole niin kuin koskaan mun mielestä poissuljettu, ja ei ole hirveän kauan, kun Suomessa on ollut nälkävuosiakin, että siitä ei oikeasti ole hirveän kauan, niin kaikki nämä on mahdollisia, koska ihmiselämä itsessään, niin eihän tässä ole mitään varmaa. Se, että niin kuin who knows, kuka täällä on huomenna ja kuka ei, että tämä on koko ajan semmoinen dynaaminen prosessi, mutta jos siitä koko ajan on kiinni tavallaan siinä, että mitä toi ulkomaailma tarjoaa, niin jumalauta, kyllä tässä saa olla helisemässä. Että se on niin kuin jatkuvaa semmoista ping-pongia, niin kuin, että ding-dong, ding-dong. Mutta sitten kun lähtee luomaan sitä niin kuin suhdetta sekä toki sinne omaan sisimpään, mutta myös siihen, että kyllä mä tässä ympäristössä pärjään, niin se on kyllä se on sellainen, mikä ainakin itsellä on muuttanut kaiken. Että voi silleen toki kuunnella ulkoa ja tulevia juttuja, on ihan hyväkin kuunnella, koska en väitä tietäväni kaikkea, mutta just se, että on se sisäinen luottamus siihen, että ei vitsi, että jos tässä tulee haasteita, niin ainakin mä oon tehnyt sitä esivalmistelua, että uskon pärjääväni. Ja sitten jos en pärjää ja häviän täältä, niin sitten sitä täysin turhaa murehtia. Niinpä, mutta se on sitä tavallaan sitä stressitestaamista edelleen, niin kuin, että sä luotat siihen, että sä selviydyt, sä luotat, että sun elimistö toimii, koska siis taas toi, niin kuin, se on jotenkin, mä en oikeastaan voi korostaa sitä riittävästi siihen, että sä luotat sun elimistön toimintaa. Että sä kyseenalaista sitä joka ikisessä käänteessä sitä, että toimiiko tämä nyt tämä mun elimistö. Koska sehän niinku on sellainen ihan niin, silloin sä et luota tähän ytimeen. Silloin se on se koko pohja sieltä sun perusturvallisuuden tunteesta, niin se on poissa. Jos et sä luota tähän elimistöön, että tämä kantaa mua, tämä pystyy tehdä mitä ihmeellisempiä asioita. Jos sille vaan annetaan mahdollisuus, niin sitä pitää, tai on hyvä stressitestata. Erilaisissa tekijöissä, olkoon se sitten tämä paasto, kylmäaltistus, kuumaaltistus, hengityksen pidätys, ihan äärettömän hyvä testi taas, että miten tämä mun elimistö toimii ja kuinka hyvin mä luotan kaikkiin tekijöihin, vai tuleeko mulla heti se paniikki ja pelko ja kaikki nämä tällaiset tilat, mitkä on toki niin kuin ihan suotavia tunteita ja pitää meitä hengessä, mutta niitä pitää osata niin kuin tulkita oikein. Eikä silleen niin kuin kaoottisesti. Kyllä. Tosiaan.
Joo, sano vaan. Joo, ei vähän silleen eri kulmaan jo meen, mutta jos sulla oli jotain tähän vielä lisättävää, niin lisää ihmeessä. No mulla on paljon lisättävää, mutta lisätään joskus. Joo, no oikeastaan ollaan me vähän sitä jo käytykin tässä, mutta ehkä vielä itse haluan sen alleviivata, niin jotenkin myös tuommoisen niin kuin oman sisäisen maailman prosessointiin, että just se, mitä säkin jo sanoit tuossa alussa, että meillä on tietty energia käytettävissä, ja sitten jos miettii vaikka tätä paastoamista ja miettii sitä, että miten sitä eri esimerkiksi tuommoisissa henkisissä yhteisöissä on käytetty monesti, toki sitä on käytetty miljoonalla tavalla, mutta myös käytetty siihen, että tutkitaan vähän, että mitä susta nousee, kun sä otat pois sitä tavallaan käytettyä jatkuvaa energiaa, ja sitten se on sulla käytettävissä, niin se on myös kiehtovaa, että miten se nostaa pinnalle ehkä semmoisia asioita, mitä sitten niin kuin siinä perus tavallaan tietoisuuden tilassa ei pääse kokemaan. Että se on myös jotenkin, ainakin itse koen sen hyvin vahvana myös henkisenä harjoituksena, että mitä siellä sisällä on ja mihin ehkä nyt on aikaa, että se on se sitten mieli tai meidän koko olemus pääsee sitten tuomaan sitä energiaa ja just sulattamaan niitä asioita, mitkä ei ole välttämättä sulannut vielä. Niin se on kyllä, se on ainakin itselle semmoinen kiehtova aspekti, että tässä on niin paljon muutakin kuin fyysistä, mutta se fyysisyys on liitoksissa niihin kaikkeen. Kyllä, kyllä. Psykofyysinen kokonaisuus, kun me olemme, niin kyllä ne kaikki liittyy toisiinsa. Mutta joo, samaa mieltä kyllä tuosta, että sitten kun näitä ärsykkeitä me vähennetään, niin päästään paljon paremmin niin kuin käsiksi sinne, että mitä siellä niin kuin sitten täällä meissä niin kuin tapahtuu. Koska siis tämähän on ihan järkyttävä tämä stimulaatioiden määrä, mitä meille niin kuin tulee jatkuvalla syötöllä. Ja me jatkuvasti sillä tukahdutetaan aina sitten sitä jotain, että me ei vaan päästä käsiksi niihin asioihin, vaikka mitkä meitä oikeasti riipii, tai sitten sitä meidän elimistössä meidän pitäisi muuttaa, niin kuin tämä pitäisi, niin kuin se sana pitäisi kieltää, tai se kielletään se pitäisi sana, koska siis sitähän toistaa niin kuin todella moni, että mun pitäisi kuntoilla enemmän, mun pitäisi syödä paremmin. Mutta sitten kun se tavallaan se kuormituksen tila ja sitä stimulaatiota tulee niin, kuin niin paljon, niin ei vaan ole kapasiteettia sitten niin kuin lähteä sitä, ja sä aina niin kuin pystyt tukahduttamaan ne pitäisit katsomalla vaikka elokuvan, selaamalla somea, niin kuin ihan mitä vaan. Mutta sehän on ihan, että sit kun tulee stimulaatio, niin muut aistit aina sitten hiljenee sillä tavoin. Että jos sä kuuntelet jotain intensiivisesti, niin itse asiassa tästä tulee heti tuollainen yksi taas ihan omakohtainen havainto, kun tuossa aina välillä aamulla kuuntelee jotain podcasteja tai jotain muita noita kirjoja tai muuta, mutta sitten laittaa kuulokkeet päälle. Sitten mä yksi oikein havahduin. Yleensä en siinä, kun mä laitan ruokaa ja teen, mä haluan niitä aromeja, mitä sitä tulee, niin ne on ihan todella hienoa. Sitten mä yksi päivä laitoin, mulla oli sellainen, mikä piti saada kuunneltua. Niin sitten mä että jotain tästä aamusta niin kuin puuttuu. Sitten mä aloin oikein, niin kuin, mä en haista tuota kahvia, mä en haista tuota kunnolla tuota rosmariini, kurkuma, aromia, mikä tuosta mun munakkaasta tulee, tästä puuttuu. Et mä en ole silloin, niinku, mulla on tää tilalla, mutta mä en havainnoi tätä. Ihan tällaisesta perusaistimuksesta niinku, kyse, eli meidän aistejahan me pystytään toki hämätä monella eri tapaa, mutta tuossa niinku, sellainen ihan konkreetti havainnointu itse, että itse, tämä yksi, mistä mä nautin tässä näistä aromeista, niin tämä jää pois, kun mä kuuntelen tätä. Niin, ihan tuollainen lievä aasinsilta näihin stimulaatioihin, mutta kuitenkin. Kyllä, hyvä aasinsilta. Me ehkä me voitaisiin tässä vaiheessa pikkuhiljaa ottaa jo pientä yhteenvetoa, että jotenkin, miten lähteä liikkeelle? Sanotaan nyt, että ihminen, joka syö 10 illalla ja 8 aamiaisen, on se lähtökohta tai sinne päin, niin miten me lähdetään liikkeelle? Tehdään tästä sellainen oikein tiivis yhteenveto. Anna tulla. Lähde liikkeelle siitä, että myy itsellesi se ajatus, miksi sä teet sitä paastoa. Tai miksi sä haluat paastota. Onko se kaikkien yhdistelmä, sä haluat stressitestata, sä haluat sen paremman terveyden, sä haluat elää täällä pidempään, sä haluat elää täällä pidempään terveen. Ihan mikä sua itseäsi stimuloi. Valitse se ja ota se kantavaksi voimaksi sinne pohjalle, siihen syyhyn, että miksi sä sitä teet, niin se helpottaa kaikkia sit niitä tuntemuksien tulemista, mitä siellä tulee.
Sitten lähden liikkeelle ihan niin kuin testaamalla pieniä pätkiä tietyllä tavalla siitä. Älä pakota sitä elimistöä välttämättä mihinkään. Tee vaikka yhden päivän paasto. Kokeile, että miltä tämä tuntuu. Mä en syö tänä päivänä niin kuin välttämättä yhtään mitään, tai syö sitten se yksi ateria siinä. Niin kokeile, että miltä se tuntuu. Niin kuin, että mitä sä kai, tuleeko sulla ihan ihmeellisiä tuntemuksia siinä. Totta kai sitten, kun me lähdetään niin kuin tuollaiseen kiinni, niin siinä täytyy tiedostaa myös se, että siinä alussa aina tulee vähän voimakkaampia tuntemuksia sitten kaiken nälänkin saattaa tulla ja muuten osalta, että ennen kuin elimistö sitten lähtee kunnolla hurahtaa käyntiin. Lähden vaikka siitä liikkeelle, jos ei puhuta niin kuin nyt niistä pidempiaikaisista pätkäpaastomalleista, mitä sä voit noudattaa vaikka ihan hamaan tappiin asti, että aika rajoitetusti syön. Mutta jos mennään ihan sinne, mistä me saadaan enempi hyötyä sen autofagian osalta, niin mennään niin kuin niihin malleihin päädytään. Ja sitten lähdet vaikka pidentää sitä aikaa ja kokeile ensin sille, että syöt sen yhden aterian päivässä ja katso, että miten se toimii ja mene vaikka se 5 päivää on se, mitä mä itse tosiaan suosittelen, missä on havaittu jo aika paljon hyviä hyötyjä sitten sen osalta. Ja jos siihen tukea kaipaa, niin meiltä löytyy sen 5 päivän helppo terveyspaasto, niin sitten saat tukea ja vastailen sitten siellä kysymyksiin, ja jos tulee jotain ongelmia matkan varrella. Ja sitten siitä, jos haluaa taas jatkaa, niin sit voi taas kokeilla niitä ihan pidempiä vesipaastoja. Ettei lähde suoraan sinne vesipaastoakselille, jos sinne haluaa mennä, mutta sinnehän ei ole mitään välttämättömyyttä mennä. Lähtee liikkeelle, testaa, miltä se tuntuu, syö kuitenkin vähän. Tai sitten toki, että jos tuntuu helpolta niin kuin heti jatkaa siitä, niin jatka siitä. Ja hyväksy ne kaikki, mitä tulee vastaan. Jos tulee tilanne vastaan, että alkaa oikeasti heikottaa niin paljon, että ei tästä tule niin kuin mitään, meinaa verenpaineet laskee, niin hyväksy ne hetket. Kokeile vaikka syödä suolaa, juoda vettä, jos ei auta, niin sit syö. Ei se siihen. Se on live to fight another day. Älä tee ensimmäisistä paastokokemuksestasi kauheita, koska sitten ne kyllä jää sitten sinne alitajuntaan ja sitten sitä ei tule enää kokeiltua, vaan sitten se määrittää koko loppua sitten sen, että jos se on ollut pakko tehdä ja pakosti olen painanut maaliin ja oli tosi kurja olo ja ei tästä kyllä ollut mitään hyötyä, niin sit sä et sitä tee enää. Siinä olisi sellainen niin kuin tiivistelmä, kuinka voisi lähteä sitten paastoja kokeilemaan. Ihan loistava, aivan loistava tiivistys. Mä ehkä itse jotenkin, mitä mä kuulin tuosta näin niin kuin tiivistetyn tiivistelmän, että aloita pienestä, kuuntele kehoa, älä tee liian pakkoa, nauti matkasta. Olisiko sinne päin? Kyllä, se on sinne päin. Se on juurikin, se on hyvin, hyvin tiivistetty, niin se on näin. Älä tee itsellesi huonoja kokemuksia helkutin hyvästä asiasta. Juuri näin. Ihan mahtavaa kyllä. Kerrotko vielä, missä oli? Mä en ole itsekään nimittäin törmännyt tuohon 5 päivän paasto, terveyspaasto. Mistä se löytyy? Eli se on siellä meidän 8viikkoa.fi alla. Siellä on kaikki noita valmennukset. Siellä on kaikki meidän valmennukset. Sieltä löytyy sitten toi paastomalli, mikä on nimenomaan sitten toi 5 päivää, syödään se 1 ateria kalorirajoitetusti ja sitten otetaan tiettyjä asioita huomioon ja heitetään sinne vielä lisäasioita sitten, mitä kannattaa just lämpöaltistusta tai käydä saunassa hikoilla, pestä hyvin. Kaikki nämä, mitä liittyy sitten tuohon puhdistumiseen, niin sieltä löytyy sitten siihen informaatiota tosiaan. Vastailen sitten foorumilla kysymyksiin, jos tulee mitä vaan sitten siihen liittyen. Niin olen siellä tukena. Mahtavaa. Iso kiitos, että olet täällä meidän tukena, jykevä nallekarhu sieltä Joensuun suunnalta. Jumalauta, nyt tuli väärä kaupunki. Joo, ensi kerralla se on niskalenkki välittömästi. Välittömästi ison karhun otteeseen joutuu tästä mukaan. No, mä kestän sen, niin mä luulen, että siitä niskalenkistä saan itselleni jonkun oksitosiini piikin ja olen ihan mielissä. Niin sitten siitä. Mutta hei, iso kiitos. Mahtavaa, että pääsit ja näin nopealla aikataululla. Tämä oli itselle sellainen aihe, että halusin vähän laittaa nippuun tätä. Ja uskon, että saatiin aika hyvin asioita tässä käytyä kyllä. Joo, toivottavasti sai muutkin sitten jotain tästä irti. Kuten sanottu, niin tämä on vähän sellainen aihe, että tähän ei ole ihan yksiselitteistä
niin kuin reseptiä ei vaan ole. Ei ole niin paljon tutkittu sitä aihetta, että sellaista olisi antaa. Joo, mutta hyviä. Mutta se tiedetään, että hyötyä on, kyllä. Kyllä. Todellakin. Iso kiitos 8viikkoa.fi, eikö totta? Sieltä löytyy. Sieltä löytyy sankarin seikkailuja. Iso kiitos ja Teemu, odotan tätä sun lukkoa. Seuraava kerta. Ja kuulijoille, jos yhtään homma kuulosti hyvältä ja järkevältä ja sait tästä tipsejä, niin heitä ihmeessä jakoon ja vinkkaa kaverillekin vähän. Ja saa meillekin päin pistää kommenttia, jos tykkäsit tästä. Teemu, jatketaan taas. Ja voi heittää kysymyksiä. Iso kiitos. Jatketaan. Yes. Moi.